mistä nämä tulivat? Nurmi ei ollut häppöinen ennenkään. Mistä muiden murhe? Toivon vaan, että mitä tahansa tapahtuisi, ettei tarvis mennä kouluun. Se ei ole realistista, Max. On tarpeeksi paha, että isä on alapäin, mutta älä nyt sinäkin, okei, et sinä. Jos unohdat sen unen, niin jatkat eteenpäin. Niin kuin sun unelmas. Se, jossa on sä ja isä ja mä. Kyllä minulla on unelma meistä, mutta kuten olet ehkä huomannut, isäsi ja minä emme ole oikein olleet, no, samalla aaltopituudella. Anteeksi, en mä halua masentaa sinua näin koulupäivän alla, mutta koulu odottaa. Oliko pakko muuttaa näin lähelle koulua? Isä halusi säästää bensakoulussa. Tule suoraan kotiin koulusta, koska meidän täytyy varmasti hieman jutella. Kultaseni. Kumpa jotain tapahtuisi, ettei tarvitsisi tulla tänään kotiin. Kattokaa se Free Boy! Niin onkin, nostakaa se! Kuka tietää, mistä tornado tulee? No, kun kylmä ilma sekoittuu kuumaan ilmaan, voi muodostua tornado. Kun kylmä ja kuuma ilma jättävät tosiaan ympäri ja ympäri ja ympäri. Mä näin samanlaisen unen kuin Shark Boy ja Lava Girl, jäätyttö ja unipoika. Tyttö saa voimansa kristallisydämestä. Ei enää satuja. Piraja tyttö ja valaspoika. Muovipoika ja metallityttö. Paukkupoika ja yrjötyttö. Kuunnelkaa nyt itseänne. Oliko minä opettaja? En. Olen herätyskello. Paitsi että minun on yhä vaikeampi pitää luokkaa hereillä. Et sitten mene välitunnille, Marissa. Olet liian allerginen. Aineessasi on liikaa pilkkuja ilman aivasteluakin. Mua vain alelee. Mä voin kyllä vaihtaa paikkaa sun kanssasi. Tuolla mun paikalla on paljon lämpimämpää. Mut mun täytyy istua edessä. Mut sä istut suoran ilmastoinnin alla. Nyt on elokuja, sä aivastelet. Nyt sä järkkäät mut pulaan. Max! Yritätkö hankkia oikeita ystäviä? Joo, yritän. Ihan kuin oli puhe. Hyvä. Mutta ei minun tyttärestäni okei. Ei se ollut sitä. Mä vaan... Istumaan, Max. Anna mun unikirja takas. Tunti on alkanut, kaikki paikalleen. Linus, vei mun unikirjan. Enkä vie. Linus. Tarkoitan Linus. Saat Linusta käytöksestä. Anna Maxille hänen kirjansa. Kerran vielä, Linus, niin sinun nimeksesi täytyy muuttaa Linus. Mitä mun täytyy tehdä? Sultana on planeetta Drool. Me kerrotaan matkalla. Mennäks me Drool?
mikset? Koska te ette ole. Olette molemmat vaan unta. Ja kun mä vaan silmät, te olette poissa. Me ollaan täällä, Max. Jos haluat estää pimeyttä tuhoamasta meidän maailmaa, sä tuut mukaan. Joo, paras mennä mukaan. Okei. Mä tuun. Seuraatko minua? Mennään suojaan. Pankaa nää päähänne. Siniset lasit pojille, punaiset tytöille. Eikö sua enempää poikia laseja? No, miten lennetään? Ettekö sä tiedä? No hei, sitäs vähän niinku mättää. Paina. Suomaksi. Me tarvitaan sut pelastamaan Ruul. Mut kuinka? Unipesä on toisella puolella planeettaa. Siellä sun unes on alkanut häiriintyä. Sun täytyy palauttaa ne ennalleen. Meidän täytyy kulkea pitkin ajan kulkua, matkustaa ajatusten raiteilla, uida pitkin tietoisuuden virtaa ja luistella yli hämmennyksen meren, joka on nyt jääpeitossa. Miksi teit sen, Max? Miksi jäädytit meren? Mut mä... Hän ei tehnyt sitä tahallaan, ethän, Max. Max on hyvä poika, muuten sä ja mä oltais ilkeitä, eikä me olla. Enhän mä ilkee, enhän, Max. En mä, et musta. Siksi me tuotiin sut tänne, et sä korjaat asiat. Pitää vaan ajatella positiivisesti. Ei maailma tähän lopu. Ei ainakaan vielä.